Teurastajalta sä terve. Nyt olisi tullut kuule Glass Diskiltä uutta kiekkoa ja voitaisiin vähän vilkaista, että mitä sieltä on tullut. Eli tässä onkin jo iso nippu niitä aikaisemmin Glass Diskiltä julkaistuja kiekkoja, mitä teurastaja on koko kevään hallissa testannut, sekä myös tuolla kesällä olen käynyt heittämässä. Sitten kuvasin niistä kaiken lisäksi vielä semmoisen videon tuossa teurastajan kotistudiolla eli keittiön pöydän ääressä, jossa oli kuvanlaatu niin huono ja vilkku ja välkkyinen valot, että en sitten halunnut sitä videota julkaista, koska joku olisi voinut saada jonkun epilepsia kohtauksen, kun katsoo sitä videota. Kuvaan siitä sitten vielä erikseen semmoisen arviointivideon, jossa on kaikki nämä kiekot ja sitten mitä tulee tästä seuraavasta setistä testattua. Avataanpa tästä tämmönen loota, missä on sitten näitä uusia Glass Diskin kiekkoja. Nähdään, että mitä sieltä on tullut tai tulossa jo nyt tänne kesälle ja lähiaikoina. Osa on kerinnyt ehkä jo kauppoihin, mutta varmastikaan kaikki ei. Elikkä sooda. Tästä olen nähnytkin jo somessa mainoksia ja uskoisin, että tämä on tullut jo sitten kaupan hyllylle myöskin tai tulee ihan lähiaikoina, ellei ole siellä jo. Ja tämä on prototyyppi ja tämä on minun tietääkseni semmoinen vähän alivakkaampi midaari, korjaan väylis. Ja tästä profiilista näkee, että tämä on juuri semmoinen ja tämä näyttää kyllä todella herkulliselta teurastajan silmin, koska tämä on luultavasti semmoinen kiekko, mikä voisi olla ihan koutuväylis itselle, koska se on varmastikin vähän alivakkaampi. Sitten täällä on muutamia markkereita, Glass Diskin markkereita, että lukkeekin, että Made in Finland, Glass Discs, Throw to Hear It. Siinä näkyy logot ja kaikki. Laitetaan näitä johonkin arvontaan sitten. Vaikka 7K-arvontaan kenties. Ja ei niistä sen enempää. Hienoja markkereita. Sitten, me tiedän, että täällä on semmoisiakin kiekkoja, mitä ei ole ehkä vielä julkaistukaan. Mutta olen saanut kyllä luvan niitä silti näyttää. Elikkä sooda oli se ensimmäinen, panhan se tuohon vielä esille. Noin. Sitten täällä on Glass Diskin Salt prototype, eli suola. Ja tästä mitä voisi sanoa, niin okei, tämäkin on tuommoinen väylis. Ehkä vähän hitaampi driveri. Ei, kyllä tämä on ihan täysverinen driver. Tämä on varmaan kuin 12 nopeuksinen. Näyttää ehkä aika paljon dessulta äkkiseltään katsottuna. Eli maailman parhaalta driverilta. Kannattaa tehdä vastaavanlaisia, koska se on todettu hyväksi. Ja muovihan näissä Glass Diskin kiekoissa on kaikissa, mitä olen ikinä saanut käsin, niin se on ollut todella hyvän tuntusta. Ja täytyy todeta, että sama linja jatkuu näissä. On tosi, tosi hyvä ja makean tuntunen muovi. Tässä on muuten tässä soodassa todella upea tämä väri lisäksi. Ja tämä tykkään, että tuo stämppi on niin kuin samaa värimaailmaa nyt kuin mitä on tuo kiekko. Eli siinä on pinkihtävä tuo väri. Ja tämä Salt sitten, niin tämä on vakkaampi selkeästi kuin tuo sooda, mutta tämä ei ole mikään lihakirves missään nimessä. Sanoisin, että semmonen DD3 ja Dessun tapainen kiekko. Riittää tässä vakkautta kyllä teurastajalle, sen näkee heti. Mutta ei missään nimessä mikään alivakkaa liituri. Tätä pitää ehdottomasti päästä testaamaan. Elikkä Salt oli se toinen, mitä täällä on. Ja nämä on kummakin selkeästi sillä alkuperäisellä muovilla, mitä on tullutkin. Eli tähän mennessähän on tullut kahta eri muovia Glass Diskiltä, mitä mietiään. Ja toinen on sitten tätä Steady-muovia. Toinen on Hardi, toinen on Steady. Ja tätä Steadyä nyt on sitten tietenkin läpinäkyvänä ja läpinäkymättömänä. Tämä on kuitenkin semmoinen pehmeämpi muovi, vähän vastaava kuin joku Goldline tai vastaava. Ja sitten se Hardi, niin se on semmoinen kovempi muovi, mikä
mikä on lähempänä jotakin DX:ää tai vastaavaa sitten. Sitten täällä on hunaja, eli hani. Vautsi. Nythän on tullut paljon uutta moldia Glassdiskiltä. Ja stämpissä näkyykin tuommoinen hunaja kenno tai vastaava tuommoinen. Eli kaikki Glassdiskin kiekot, mitä on tähän mennessä tullut, niin nehän on tämmöisiä aika maukkaita, eli ne liittyy tämmöisiin justiinsa mausteisiin ja makumaailmaan. Ja sitä kautta varmaan ihan mieleen jääviä nimiä sitten. Honey on kans tämmönen distance driveri, niin kuin oli tuo Salttikin. Tämä Honey on sitten selkeästi profiililtansa alivakkaampi, eli liidokkaampi. Ja väittäisin, että tämä on kanssa sitä samaa nopeusluokkaa 12. Ja tässä on tässä kyseisessä yksilössä ainakin aika kuvukas profiili, eli liitoa löytyy. Ja siipi on huomattavasti matalemmalla kuin vaikka tässä Saltissa. Jos näitä katsotaan vierekkäin, niin kenties näkyy jopa sinne kuvaan asti. Eli tässä valkoinen on se Saltti, joka on vakaampi. Ja Hani on sitten tuo sininen, jossa tuo siipi ei tule niin korkealle. Ja okei, nyt löytyy niinkö, nyt alkaa olla niinkö Glassdiskillä pakkakasassa, näin voin sanoa, että nyt alkaa löytyä tästä alivakkaata väylistä, aikaisemmin on ollut vakkaata väylistä selkeästi ja jopa ylivakkaata väylistä, ja nyt löytyy myös distancepannua ylivakkaampana Saltti ja sitten alivakkaampana Honey, eli hunaaja, miten se lausutaankaan. Sitten mitäs täältä löytyy? Nyt tarkkana. Mint Hardin muovilla. En ole varma, onko tätä tullut vielä itse asiassa kaupan hyllylle vielä Hardin muovilla. Mutta tässä se on. Eli tämä on sitä niin kuin jäykempää muovia. Jäykempää muovia kerta kaikkiaan. Ja nytten tässä mintissä taitaa itse asiassa olla niitä hienoja mintun värejä myös. Ymmärtääkseni se minttu on tämmönen kasvi. Ja mahdollisesti jopa vihreän värinen, niin tämä on kyllä värimaailmalta myös todella upea siinä mielessä. Ja tuntuu tosi hyvältä. Tämä on kovaa ja jäykkä, mutta niin kuin kuuletta. Tässä on silti semmoista sopivaa nihkeyttä ja nahkeutta, että saapii hyvän otteen. Ja edelleen se rimmi tuntuu samalta kuin mintissä tuntuu. Tässä on jopa aika hyvä semmoinen lukitseva tunne, kun tämän ottaa käteen tuollaisella vähän niin kuin fun gripillä. Niin tuntuu, että se on hyvin ja jämäkästi siinä päkkärille. Ja samoin kämmenellä tosi hyvän tuntunen. Yleensä nämä niin kuin kovemmat muovit itselle ainakin tuntuu käteen niin kuin jotenkin pienemmiltä kuin sitten nuo pehmeän muovisemmat. Se saattaa johtua myös siitä, että kun ne muovit ehjää, niin se tiivistyy, niin se saattaa olla jopa vähän sen pienempi kuin mitä se normaali muovi, tai ei normaali, vaan se pehmeämpi muovi. Mutta tavallaan se tuntuu niin kuin jopa paremmalta käteen tämmönen kova muovi tietyssä heittotarkoituksissa. Mutta minttiä, jos ei ole vielä kaupassa Hardin muovina, niin kohta on. Ja tietenkin nämä kovemmat muovit yleensä kuluu vähän nopeampaa kuin sitten nämä pehmeämmät muovit, näin niin kuin yleistäen. Niin jos jollekin mintti tuntuu liian ylivakkaalta, niin tämmöisen Hardin muovillisen, kun ostaa ja sitä vähän heittää, niin se kuluu varmaan just sopivaksi ja vähän suoremmaksi, mutta säilyttäen sen hyvän loppufeidin ja varman loppufeidin. No niin, ja taas uusi moldi. Tämä on kuuki, eli keksi. Tämä on kans väylädriveri. Joo, tämä on nopeusluokka, sanoisin, että 9. Ja tästä on vähän hankalampi itsellä sanoa, että miten tässä menee tuo vakaus. Pitää yrittää kaivaa kaikki nämä numeroarvot teille esille tähän videolle, niin tulee faktaa sitten myös. Eli tämä on selkeästi ei ole sitä Hardin muovia, vaan on nimenomaan sitä, me kurkkaan täältä, Steady muovia. Ja edelleen tässä on tosi hyvä tämä tuntuma. Ja ei ole niin jäykkä kuin tuo Hardi. Mitäs saapi otteen? Saapi hyvän otteen, ei ole ainakaan mulle yhtään liian leveä rimmi. Eli tämä on 9 tai 10 nopeuksia, ja sanoisin, että 9, tarkistetaan sekin tuolta. Entä tämä vakaus? Tässä yksilössä on jonkun verran domea, ei ole mikään ihan pöytäflätti.
siipi on vähän eri muotoinen, että tässä on aika paksu tämä, niin kuin tämä siiven tämä kulma, ja sitten se tulee sisällepäin ja lähtee alaspäin. Sanoisin, että tämä on niin kuin vakaa kiekko ja varmaan niin kuin semmoinen, mikä on alusta loppuun aika suora. Ei flippaa liiaksensa yli, mutta ei lähde heti hyökkäämään niin kuin hysseenkään. Mutta tässä on silti hyvä loppufeidi. Näin saan arvioisin. En oikein osaa äkkiä sanoa, että mihin tämä vertautuu täysin suoraan niin kuin nytten. Mutta tämä voisi olla semmoinen vähän alivakkaampi Thunderbird. Ehkä. Semmoiselta tämä näyttää. Tämä ei missään nimessä ole Firebirdin vakauksinen. Eikä ehkä ihan Thunderbirdikään, koska tämä siiven muoto on vähän erilainen. Se on paksumpi tosiaan täältä siiven kärjestä ja pyöreä, aika pyöreä. Mutta silti tämä siipi ei ole semmoinen kovera, vaan kupera. Ei hirveän kupera, mutta on kuitenkin selvästi. Sen silmälläkin näkee jo. Tosi mielenkiintoinen kiekko, Kuuki. Tätäkin pitää päästä kyllä kokeilemaan. Tässä nyt on monta moldia, uutta moldia. Huhhuh, teurastajakin menee aivan sekaisin. Elikkä sooda, tämä on varmastikin jo ensimmäisenä näistä kaupoissa, väittäisin. Elikkä alivakkaa fairway driveri. Sitten oli saltti, joka oli tämmönen vakaampi distansepannu. Tämä on ainakin ihan niin kuin distansepannuksi ihan flättikin minun silmään. Ja sitten oli Hani, joka oli kans distansepannu, mutta selkeästi alivakkaampi kuin tuo saltti. Tässä on hyvä kupu ja siipi tulee paljon alemmas. On varmaan aloittelijoille tai amatööreille tosi hyvä distansepannu, tai ainakin potentiaalisesti. Sitten oli Mintistä tämä Hardy-versio, eli kovempaa muovia. Oli ihan pöytäflätti. Ja tämä värimaailma miellytti erityisesti teurastajaa tässä kyseisessä yksilössä. Ja muovi kans. On tämä kyllä todella hyvää muovia. Ei oikein ilman voimasanoja pysty sitä kuvailemaan, niin kuinka hyvältä se tuntuukaan, mutta teurastajan kanavalla ei niitä voimasanoja käytetä, niin ei käytetä nytkään. Ja sitten oli tämä Kuuki. Tämä on kans tuommoinen vähän samaa nopeusluokkaa ehkä kuin tämä sooda. Tämä sooda oli ehkä vähän hitaampi kuitenkin. Katsotaanpa rimmin leveydet. Aika samanlevyinen rimmi niissä on, mutta sanoisin, että tuon Kuukiessa on pikkusen leveämpi rimmi kaikesta huolimatta. Elikkä tarkistathan ne arvot tosiaan tuolta vielä. Ja silloin tulee faktaa pöytään. Mutta tämä on selkeästi alivakkaampi tämä sooda kuin tämä Kuuki. Elikkä nämä tulee kans kuin tilauksesta Glassdiskin kiekkoja heittäville. Elikkä ne ensimmäiset driverit, niin kuin sanoin, on ollut paljon vakaampia ja nyt saadaan sitten alivakaampaa vaihtoehtoa uunista ulos. Onhan siinä erityisesti tämä sooda nyt vaikuttaa siltä, että tällä on potentiaalia mennä suoraan väkiin. Tämä on jonkun verran samannäköinen tämä siipi tässä kuin jossakin Latituden Saint Prossa. Elikkä ei Saint, vaan siitä se vakaampi versio, Saint Pro. Niin tässä on hyvin paljon sammaa nyt äkkiseltään katsottuna. Ja itsellähän se Saint Pro on ollut niin goldmuovisena monta vuotta jo yksi päkin tärkeimmistä kiekoista. Elikkä tämä ei voi kyllä kauas ohi ampua siitä. Mutta oli kyllä tosi maukkaita kiekkoja. Ja näistä tosiaan tulee sitten vielä erikseen video, jossa heitän sekä näitä aikaisemmin tulleita jo, täällä on pepperiä, kahta eri väriä, näissä on erilaiset vähän nämä moldikki, tämä luumuvärinen on kuvukkaampi ja tämä on sitten flätimpi, näissä on toki sama muovi kummassakin, se steady muovi, eli pepperi, siitä tulee testiheittovideota, mango, joka on sitten tämmönen vakaa midari, ja sitten berry, joka on tämmönen suora midari, ja mintti, josta oli tullut nyt se hardimuovi, niin tässä mulla on ollut sitä steadimuovisena. Ja lisäksi steadimuovinen popcorni. Steadimuovinen popcorni, tähän olen ehkä kaikista eniten ihastunut tähän mennessä kaikista Glassdiskin muoveista. Tämä on aivan mahtava heittoputteri. Ja jos tykkää heittää tämmöistä pehmeämpää, niin tämä lentää aivan suoraan loppuun asti. Ei lähde venkuilemaan mihinkään päin. Paitsi sitten niin jos heittää kovin ylös, niin kyllähän sieltä feidaa, mutta semmonen niin kuin frisbee golf tai disc golf heitto, niin se menee ihan suoraan alusta loppuun. Ja on todella hyvän tuntusta muovia. Mutta ei näistä sen enempää. Näistä on tulossa
uuttakin videota ja tosiaan niistä heitoista, mitä olen heittänyt näillä jo myynnissä olevilla ja jo julkaistuilla Classdiskin keekoilla, niin niistä tulee myös sitten hallista vähän heittomateriaalia ja sitten tulee sieltä, nyt sieltä ulkoa, kun saan kuvattua. Ja sitten ne loppuarviot, että minkälainen se kiekko oli, niin siitä videosta saattaa tulla jonkun verran pitkä, mutta haittaako se? Koska niin kuin sanoin, niin se ensimmäinen video, minkä kuvasin, niin se oli laadulta niin heikko, että minun mielestä se ei ollut niiden kiekkojen arvon mukaista sitä julkaista semmosena. Ja sitten oli vielä Classdiskiltä tosiaan näitä markkereita, joiden kohtalo jää sitten selviää joskus myöhemmin, että mitä näille tapahtuu. Yksi saattaa mennä vaikka teurastajan väkiinkin, sitä ei tiedä. Mutta hei, kiitos kun katsoit tämän videon ja ei muuta kuin hyviä heittoja sulle. Se on moro!